Pohjan pystykorva on ikivanha pohjoismainen koirarotu, jonka kantaisät ovat jalostuneet pyyntimiesten käyttökoirista, ja rotu on pelastettu sukupuuton partaalta Pohjolan syrjäkyliltä. Pohjan pystykorvaa käytetään nykyään etupäässä kanalintujen metsästyksessä, vaikka alun perin se on ollut kaiken riistan koira. Joistakin yksilöistä kehittyy kuitenkin myös mainioita hirven haukkujia, ja pienpetojen pyyntiin pohjan pystykorvasta saa erinomaisen kumppanin. Pohjan pystykorvan toiminta kanalintujen metsästyksessä on selkeän yksinkertaista. Koiran tehtävänä on etsiä maassa tai puussa olevat linnut. Nopea ja laaja haku ja hyvä löytökyky ovat tärkeitä ominaisuuksia, joita ilman metsästys ei kunnolla onnistu. Hyvä koira ulottaa hakunsa useiden satojen metrien päähän metsästäjästä, ja haku tapahtuu joutuisalla laukalla. Lintu löytyy maasta, se karkottuu koiran edestä joskus lähipuihin, joskus kauemmas. Koira seuraa lintua nopealla laukalla. Kevyt rakenteisena se melkein lentää matalalla lintua seuratessaan. Kun istumapuu löytyy, pohjan pystykorva alkaa luontaisesti haukkumaan riistaa. Linnun pysyttäminen haukussa on pohjan pystykorvan taidoista tärkeimpiä. Haukkupuuta vasten hyppivältä koiralta linnut karkaavat. Sen sijaan tiheä ja tasainen haukku ikään kuin vangitsee linnun puuhun. Hyvä pyyntikoira merkitsee linnun tarkasti. Epätarkka merkintä vaikeuttaa metsästystä ja johtaa usein linnun karkaamiseen metsästäjän lähestyessä. Haukku jatkuu niin kauan kuin lintu karkaa tai metsästäjä pääsee ampumaan pudotuslaukauksen. Uusinta haukun saanti karanneesta linnusta on käytännön metsästyksessä arvostettava ominaisuus. Hyvä pohjan pystykorva pystyy seuraamaan karannutta lintua pitkiäkin matkoja. Nopea seuraaminen ja tarkka kuulo ovat uusinta haukun saamisen tärkeimpiä edellytyksiä. Puusta löytökyky on lintukoiralle tärkeä ominaisuus, joka varsinkin loppusyksyllä antaa runsaasti haukkumahdollisuuksia.
Pohjan pystykorvissa on myös hirviverisiä yksilöitä. Rodulla on monia hirvenmetsästykseen soveltuvia ominaisuuksia. Pieni koira ei ole hirvistä erityisen uhkaava, joten usein hirvi jää haukuttavaksi löytöpaikalle. Jos hirvi karkkoaa kohtuuttoman pitkien matkojen päähän, pohjan pystykorva ymmärtää luovuttaa ja palaa isäntänsä luo. Niinpä rotu soveltuu hyvin varsinkin pienille metsästysalueille. Pohjan pystykorva on erittäin riistaverinen ja sitkeä koira, joka pärjää hyvin maastooloissa pitkilläkin eräretkillä. Kun sen luonne on vielä erittäin miellyttävä, pohjan pystykorvasta ei eräkaveri juuri parane.